Terveisiä täältä äänitysstudiosta. Lämpötila on mukavat plus 21 astetta ja ilma on aivan tyyni. Seinällä olevassa taulussa aurinko paistaa kirkkaalta taivaalta. Olosuhteet ovat täydelliset musiikista ja palindromeista nauttimiselle. Ja siellä vastaanottimen ääressä näyttää olevan niin hyvä meno päällänsä, että eipä enää pidätellä, vaan tuutetaan lisää fiilistä tötteröön. Tästä se lähtee! No aivot, hei, kiehtovia on. Tissi, tissi, tissi. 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 No aivot, hei, kiehtovia on. On. Tissi, tissi, tissi. No aivot, hei, kiehtovia on. Tissi, tissi, tissi. No aivot, hei, kiehtovia on. Tissi, tissi, tissi. No aivot, hei, kiehtovia on.